näin voiko päivä ja viikko sen paremmin alkaa kuin näillä kuvilla. Ja kuulemma siellä Helsingissäkin liikennelakkoinen seis, että töihinkin pääsee bussilla. Eli oikein hyvää viikonjatkoa ja muistakaa seurata näitä kisoja. Joka... Mika Laitinen, Suomi. Hän on voittanut kerran arvokisoissa henkilökohtaisen mitalin. Se tuli pari vuotta sitten Thunder Bayssä. Kolmas tila normaalimäen kilpailussa. Nyt olot ovat kuin Mikalle luodut. Koekierroksella 84,5 metriä. Ja Mikahan on sekä olympiavoittaja että maailmanmestari joukkuemäessä. Nyt toivotaan menestystä henkilökohtaisessa mäessä. Ja sieltä tulee Mika Laitinen ja tulee hyvä hyppy. Hyvä hyppy. Mika Laitinen onnistuu tässä hypyssään. Se on selvästi parasta Mikaa, mitä tällä kaudella näin tyylisesti on nähty. 82,5 metriä. Hieman olisi saanut olla metrejä lisää, mutta tyylipisteet ovat hyvät. Ja näin Mika Laitinen menee kolmanneksi. 100,5 pistettä. Jesh johtaa Dessyn toisena. Pikkola koekierroksella 81,5 metriä. Mikkola, jolla on pitkä komea ura takana ja tulee hyvän näköisessä asennossa, mutta metrejä olisi Ari-Pekallakin saanut olla lisää. Yli 80 hän leijaa, mutta vieläkin pidemmälle olisi pitänyt mennä 83 metriä. Tämä ei aivan kärkeen riitä, taistelee Laitisen kanssa samoista sijoista, 101,5 pistettä. Seuraavana hyppyvuorossa Hiroya Saito, 27-vuotias japanilainen, jolta vielä arvokisa menestys henkilökohtaisella puolella puuttuu. Pari maailmankapvoittoa on uralle tullut. On nytkin maailmankapissa sijaluvulla 9. Yleisö pauhaa ja ottaa Hiroya Saiton vastaan ja hyvä hyppy jälleen sinne 85 ja 90 metrin väliin. Japanin päävalmentaja Manabuono saattaa myhäillä tyytyväisenä. Hyvin on alkanut ja parhaat valttikortit ovat vielä hyppäämättä. 86,5 metriä ja 19 tasaisesti kolmanneksi. Kasai, Brenden, Saito, Schwarzenberger, Horngacher, Jesh, siinä kuuden kärki, Nikkola seitsemäntenä, Laitinen yhdeksäntenä. Kun vuorossa Suomen Janne Ahonen. Vuosi sitten Trondheimissä hän voitti tämän normaalimäen maailmanmestaruuden. Hyppäsi täällä komeasti 88,5 metriä koekierroksella. Hän saa merkin. Janne Ahonen, Lahti ja Suomi. Ehkä meidän paras valttikorttimme tässä kilpailussa ilmassa. Tulee hyvänäköisessä asennossa ja pitkä hyppy myöskin Janne Ahosella. Ja hän tekee sinne alastulon. Samoin 85 ja 90 metrin väliin se meni. 86,5 metriä. 19, 19,5. 110 pistettä ja Janne Ahonen sijoittuu nyt neljänneksi. Häviää puoli pistettä Saitolle. Kasai, Brenden, Saito, Ahonen, siinä neljän kärki. Seuraava hyppääjä on ilman muuta yksi vakavimmista mitalin tavoittelijoista täällä. Andy Wiedhölzl, Itävalta, hyppäsi 90 metriä koekierroksella. Voitti Sapporon maailmankapkisan juuri ennen olympialaisia. Andreas Wiedhölzl. Ja Andy Wiedhölzl, hyvä hyppy häneltäkin, hän tekee kauniin alastulon. Tasaisesti sinne 85 ja 90 väliin hypytys putoavat ja tämä hyppy kantaa jopa 88 metriä. Elikkä se on toistaiseksi pisin hyppy. Ja komeat tyylipisteet takaavat sen, että Wiedhölzl kärkee. 114,5 pistettä, pisteellä ohitse Norja Kikasain. Andy Wiedhölzl ykköseksi. Mutta kuinka kauan Wiedhölzl saa ykköstilansa pitää. Jani Soininen hyppäsi täällä koekierroksella 91,5 metriä. Jani Soininen tällä kaudella jo pari maailmankapvoittoa. Yhtään henkilökohtaista arvokisamitalia ei vielä ole. Jani janoaa sitä, tulee hyvässä asennossa ja tulee pitkälle. Janilta hyvä hyppy, todella mainio saumaan. 90 metriä, se on kilpailun pisin hyppy toistaiseksi. Ja ilman muuta on selvää, että näillä tuomaripisteillä Jani Soininen menee kilpailun kärkeen ja kirkkaasti. 118,5 metriä, suomalaisjohto. Näin Wiedhölzl siirretään toiseksi, Kasai kolmanneksi, Brenden neljänneksi, Saito viidenneksi ja Janne Ahonen kuudenneksi. Siinä nyt
löi Jani Soininen tiettyjä paineita herroille Harada, Tooma ja Funaki. Heistä ensimmäisenä pääsee Masahiko Harada kokeilemaan onneaan. Harada on yleensä kyllä vuoden varma ollut näissä tämän kokoisissa mäissä. Hänellä on kaksi maailmanmestaruutta takanaan ja nyt hän tulee hyvässä asennossa. Ja suurin piirtein samaa luokkaa kuin Soinisen hyppy. Mielestäni ei ollut ainakaan oleellisesti pidempi. No oli se 1,5 metriä, siihen saadaan enemmän pituutta. Ja näin Masahiko Harada siirtyy kilpailussa kärkeen. 121 pistettä, kyllä. Masahiko Harada ykköseksi. Ei auttanut, vaikka kuinka yritti sinivalkoisten lasien läpi katsella hänen hyppyään. Kyllähän se on todella upea, komea hyppy. Ja millaisessa paineessa Harada tuon hypyn teki. Uskomatonta, että hän siihen pystyi. Dieter Tooma seuraavana hyppyvuorossa. Tooma on pitkien hyppyjen mies ja hyppää pitkään myöskin nyt. Taisi mennä yli 90 metriä myöskin Toomalta. Eipä mennytkään, 84,5 metriä vain. Pisteet ovat hyvät, Tooma tekee pitkästä aikaa alastulon. Anteeksi vain, erehdyin linjasta tällä kertaa. Näin siis Harada saa pitää ilman muuta kärkipaikkansa, Soininen kakkospaikkansa ja myöskin Vithölzl kolmospaikkansa. Tooma ei heitä uhkaa. Mutta nyt Kazuyoki Funaki, lentoväen maailmanmestari, maailmankapin voittaja. Tai maailmankapin ykkönen tällä hetkellä, mäkiviikon voittaja. Hyppyvuorossa koekierroksella 92 metriä. Kazuyoshi Funaki, Japanin yleisö ylvii. Funaki lentää ja lentää mielestäni yli 90 metriä. Mutta lentääkö niin pitkälle, että uhkaisi Haradaa? Ei, vai 87,5 metriä. Näin Harada säilyttää ykköspaikkansa ja Soininen säilyttää kakkospaikkansa, vaikka Funakille jälleen näytetään 20 pistettä. Ja nyt näemme tässä ensimmäisen kierroksen tulokset, siis Harada, Soininen, Vithölzl. Yllättävän isot tulivat erot ihan tässä kärjessä. Ahonen löytyy sieltä sieluvulta 8. Sitten Nikkola sieluvulla 15 ja Laitinen 17. Siis kaikki suomalaiset 17 joukossa. Me alamme odottaa sitten jo Mika Laitista. Mika Laitista, joka oli voittamassa Albertvillessä joukkuemäen olympiakultaa. Siellä hän oli myöskin normaalimäen kilpailussa 5. Ja sanotaankin, että Toni Niemistä lukuun ottamatta joukkuekilpailuun osallistuneet suomalaiset ovat viimeiset, jotka ovat voittaneet perinteisellä tyylillä olympiakultaa. Ja sieltä tulee Mika Laitinen, lentää sinne 84 metrin tuntumaan. Taisi olla hieman pidempi kuin, eipä ollutkaan, oli metrin lyhyempi kuin ensimmäisellä kierroksella. 199 pistettä viidenneksi. Näin siis Doletsal kärjessä, Jekle toisena, Reutteler kolmantena, Schmidt neljäntenä ja Mika Laitinen viidentenä. Hän ei pystynyt tällä toisella kierroksella asemia kohentamaan, mieluummin päinvastoin. Pystyykö Nikkola kohentamaan asemiaan? Ari-Pekka Nikkola, joka on niin monta kertaa ollut meidän joukkueen, mäkijoukkueemme aloittaja ja viitoittanut sen tien huippumenestykseen. Pystyykö hän nyt kohentamaan henkilökohtaista asemansa tässä kilpailussa? Hyvännäköinen hyppy, 84 metriä ehkä. Ensimmäisellä 83, toisella 83,5. Kaksi hyvin tasaista hyppyä Ari-Pekka Nikkola kilpailuun saa aikaiseksi, menee toiseksi. 205,5 pistettä. Ei APkään oleellisesti asemiaan tästä muuksi muuta. Janne Ahonen, Suomi. Ja Janne on valmiina siellä lähtötasanteella. Ensimmäisellä kierroksella 86,5 metriä. Nyt tullaan yhtä lavaa ylempää. Hyvä hyppy, Janne tulee ja tulee pitkälle. Pitkä hyppy, hyvä hyppy.
siihen. Ja Hannu Lepistö voi siellä todeta myöskin valmentajatornissa, että Janne Ahonen on onnistunut. 91,5 metriä ja tuomaripisteet ovat hyvät. 19,5 ja Junnoselta 20. Ruotsalaistuomari 19,5. Näin Janne Ahonen puolestaan siirtyy selvästi kilpailun kärkeen, 231,5 pistettä. Loistava hyppy toisella kierroksella. Hyvä Janne, taistelet mitaleista tässä kilpailussa. Mutta mitali on vielä vaikean työn takana. Hyppäjiä on jäljellä. Heistä ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemäntenä ollut Kiro ja Saito. Hän oli 0,5 pistettä Jannea edellä, joten käytännössä hän tarvitsee samanlaisen hypyn kuin Janne äsken teki. Yhtä tyylikkään kaiken lisäksi. 91 metriä on Saiton hypätä. Hypättävä siirtyäkseen kärkeen. Ja sieltä tulee Hiro ja Saito. Kotiyleisö huutaa aivan valtavasti, mutta ei riitä. Saiton hyppy ei missään tapauksessa riitä Janne Ahosen lyömiseen tässä kilpailussa. Parhaansa Saito yritti, mutta vain 83 metriä epäonnistuminen selkeästi. Ja näin Saitolle yhteispisteet 213,5. Ne riittävät tässä vaiheessa kolmanteen tilaan. Number 25, bib number 51, Christian Brenden, Norway. Christian Brenden ensimmäisellä kierroksella 87,5 metriä. Norway. 90 metriä on ylitettävä. Christian Brenden. Yksi metri merkitsee kahta pistettä, ja tämän matematiikan mukaan, jos tyylit ovat samat, niin Brendenin on ylitettävä 90 metriä pystyäkseen siluttamaan Janne Ahosen, mutta ei tule mitään, ei tule yhtään mitään, myöskin Brenden epäonnistuu. Hermo ei kestänyt tiukassa paikassa, tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun Brendenille näin kävi. Janne Ahonen edelleenkin ykkösenä ja ylivoimaisesti. Christian Brenden menee kolmanneksi. Vielä viisi hyppääjää hyppäämättä. Kasai, Kunanki, Vihelsson, Soininen, Harada. Heistä ensimmäisenä Norjaki Kasai, kokenut japanilaishyppääjä, joka tarvitsee sellaisen 90 metrisen hänkin ohittaakseen Janne Ahosen. Norjakin Kasai tulee vakuuttava hyvä asento, mutta ei ole 90 metriä. Janne Ahonen säilyttää edelleen kärkipaikkansa. Jo toinen japanilainen ulkona kärjen taistosta. Yleisön huutomyrsky lakkaa kuin veitsellä leikaten. Kolmanneksi 84,5 metriä. Japanin valttikorteista kolmas on seuraavana tulossa Kazuyoshi Funaki. Ja etukäteen, kun tässä hieman ajatteli tätä kuviota, niin saattaisi uskoa, että Funaki voisi tästä taka-ajoasemasta hypätä kyllä todella pitkälle. Hänellä ovat siihen eväät olemassa. Katsotaan nyt, pitääkö tämä paikkansa. Kazuyoshi Funaki, Japani. Tulee. Ja tulee pitkälle. Se oli pitkä hyppy. Funaki kyllä siirtyy tämän hypyn ansiosta kärkeen. Se oli selvästi yli 90 metriä. Helpottunut hymy. Olin oikeassa, 90,5 metriä itse asiassa. Ja hyvät tyylipisteet jälleen Funakille. Hän siirtää siitä kärkipaikalta meidän Janne Ahosemme toiseksi. Kaksi pistettä ja eroa Funakin ja Ahosen välille, mutta Funaki menee nyt kilpailussa johtoon. Hänen hermonsa piti tiukassa paikassa 90,5 metriä. Tätä vähän etukäteen pelkäsinkin. Sitten Andreas Wiedhölzl. Yli 90 metriä tarvitaan, jos Wiedhölzl aikoo mitaleista taistella. Ja se on kova paikka se. Wiedhölzl on pystynyt voittamaan maailmancupin kilpailun tällä kaudella pariin otteeseen. Mutta nyt hypätään olympiakullasta. Hänen jälkeensä sitten
Jani Soininen, Suomi ja Jyväskylä. Nyt Dietelsel ei näytä kovin hyvältä. Tulee kuitenkin pitkälle. Se ei näyttänyt tulevan. Se oli hyvin tuollainen matala hyppy. Sukset viistivät lumen pintaa, mutta Dietelsel painoi ja painoi. Ja painoi 90,5 metriin. Kyllä hän tekee tästä raisun kilpailun. Katsotaan nyt mihin se riittää. Se riittää toiseen tilaan. Hän sivuuttaa puolestaan pisteellä Janne Ahosen. Näin nyt Dietelselkin mitalikannassa kiinni. Olipa todella rohkea hyppy häneltä. Ja Funaki nauttii siellä tästä tilanteesta. Hän johtaa kilpailua, kun kaksi hyppääjää on jäljellä. Funaki on ainakin mitalin voittanut. Mutta nyt Jani Soininen. 90 metriä ja mitali on sinun. Jani Soininen hyppää nyt olympiamitalista. Ensimmäinen henkilökohtainen arvokisamitali on lähempänä kuin koskaan. Tuulen suunnan muuttumista ilmeisesti siellä odotetaan. Nyt on pakko lähteä vai oliko tuuli liian kova? Mitä nyt tapahtuu? To provide safe and equal wind conditions for the athletes, competition is momentarily delayed. Ja täällä kuulutetaan, että urheilijoille halutaan tasapuoliset olot. Näin Soininen joutuu sieltä nousemaan ylös. Ja täällä kerrotaan nyt todellakin, että kilpailu keskeytyy siis tuuliolojen takia. Funaki odottaa alhaalla jännittyneenä. Kuinka hänen oikein tässä käy? Hän on jo mitalin ottanut, se on varmaa, mutta väri on vielä hieman epävarma. Siellä Harada, joka tietää, miltä tuntuu voittaa arvokisoissa. Hän on voittanut 2 maailmanmestaruutta urallaan. Nyt Jani Soininen. Kaikki on mahdollista. Häntä ennen kukaan ei ole kyennyt oikeastaan minkäänlaiseen hyppyhyppyyn. Toisin kertsin pisin hyppy, 91,5 metriä. Se on Janne Ahosella. Josta Jani pystyisi samaan, niin hän siirtyisi ylivoimaisesti kilpailun johtoon. Mutta edelleenkään hän ei saa lähtölupaa. Nyt tulee Jani Soininen. Jani Soininen elämänsä tärkein hyppy edessä. Tulee ja tulee hyvin, tulee 90 metriin Jani Soininen. Nyt katsotaan sitten mihinkä se riittää. Siellä Kazuyoshi Funaki taputtaa Soiniselle 89 metriä. Jani Soininen 89 metriä, tyylipisteitä 19,5. Menee ykköseksi 19,5 ja 19,5. Jani Soininen kilpailussa kärkeen pisteen 2,3,5. Nyt kaikki on kiinni enää yhdestä hyppääjästä, ja hän on Harada. Masayoshi Harada, Masahiko Harada, Japani. Kestääkö Haradan kantti? Ilmeisesti nyt jo hieman vaikeahkoiksi muuttuneissa oloissa. Harada tarvitsee 88 metriä suurin piirtein, se riittää. Jos se on tyylikäs hyppy. Kotiyleisö huutaa täällä lakkaamatta. Jani Soininen on jo varmistanut itselleen uransa ensimmäisen henkilökohtaisen arvokisamitalin. Hän on sen ansainnut jos kuka. Nyt katsotaan mikä on mitalin väri. Masahiko Harada tulee. Ja kotiyleisön suunnattomasti mylviessä Harada lentää. Ja lentää sinne 90 metrin linjalle, mutta tämä taitaa merkitä sitä, että Jani Soininen ottaa tässä mahdollisesti voiton. 84,5 metriä vain. Ja Harada on pettänyt kotiyleisön kannatuksen. Jani Soininen, Suomi on olympiavoittaja. 228,5 pistettä ovat Funakin Haradan yhteispisteet. Ja niillähän putoaa mitaleiden ulkopuolelle viidenneksi. Mihin sitä vielä joutuu, jos kaikki kilpailut ja kaikki päivät ovat yhtä jännittäviä?